Tingalingaling, puhelin soi. Hello sir, this is Bobo Joy. Äänessä mausteet ja lämmin tuuli, mutta skripti ohjaa puhetta. Hey, your computer sir, has virus big. Vaikka ei oo, se on vain trick. Bob ei huijaa, ei vaan teke työtä. Microsoft Chainissa 5. myötään. Soittaa ja hymy on near. Tingalingaling, oh call from the sky. Meidän remotin. Ai. Alihankkija, palkka tulee kun täyttyy koota. Excelin taulukot, KPIt, kovin unelma, oma IT sai. Lounas on tal ja riisiä vaan, mut Teams-puhelu soi jo taas. Click here, no fear, I'm from tech. Tosiasiassa hän on Delitex Stack. Tingalingaling, connection strong. Trust me sir, it won't take long. Intialainen hymy ja headset kiltää. Microsoftin logo paidassa vilkkuu. Please open any desk, my friend, so we can fix it end to end. Klikka vain alau, no stress, no pain. I'm certified one of a kind. Mut ohi jatkuu, skripti neuvoo. Buy gift card, problem go. Amazon, Steam ja Google Play. Bob vain lukee, ei tiedä miksei. Tingalingalil, lahjakortti king. Just scratch the code, it's simple thing. Customer confused, mut Bob vain hymyilee. System secure now, namaste and bye bye. Bob, the support hero. Bob, the hotline hero. Bob, forever in service. Päivä päättyy ja puhelut vaimenee. Bob rukoilee, ettei joku raajee. Mut sisimmässään hän hymyilee taas. Ehkä huomenna promotion at last. Tingalingaling. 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 Hello. This is Bob again.